Terve. Kari. Jari. Olipa pitkä matka ja vihdoinkin täällä. No ei mitään muuta kuin nyt ruvetaan katselemaan vehkeet sisään ja sitten sen jälkeen mennään kauppialta katselemaan uusia. No näillähän mäkin Joo, tunturissa ei niillä pärjää tunturissa. No Rauto on tullut kuvan mukaan sillä lailla, että lankumiehen kovat kalajutut näistä pohjoisista kalastusreisuista näiden tammukoiden ja muiden näiden lajien kanssa, joita täällä on ollut. Ja vähän on ollut sellaista näyttämisen meininkiä, että mulle kanssa. Ja lankomiehelläkään ei montaa rautua ole. Tää on vähän tämmöistä, joskus vähän kilpailuhenkistäkin. Niin, meidän pitää ottaa vähän evästäkin mukaan. Kalansyönnistä ei ole koskaan, otetaan kunnon poroukärjistystä siihen. Ja tuosta meillä on vähän huikopalaa, niin päästään illalla paistaan. Uistin sitten. Tässä on sellainen valmis paketti, jolla pärjää ihan täydellisesti. Ja sitten no, tässä on parasta se, mitä nauttii siitä, kun saa olla ihmisten kanssa ja tehdä ihmisten kanssa niistä onnellisia, kun ne näkevät aha-ilmiöitä tuolla tunturissa. Ja se on niin kuin mukava, koska siitä harrastus on, on tullut niin kuin puolityöksi. No niin, ollaan lähdössä tästä Tynnyrijärvelle ja sinne on tuollainen 25 kilometriä matkaa, eli tuohon suuntaan noin. Eli tonne ei muuta kuin kelkkoihin nousu. Niin, nyt päästiin sitten Tynnyrijärvelle vihdoin ja viimein. Tästä sitä pitäisi rautua ruveta nousemaan. Niin, eihän näitä Tunturijärviä kukaan muista ja tiedätte mikä tämä järvi on. Tunturissa on järvi ja se on siinä, ettei sitä kukaan tiedä mikä järvi meillä nyt on alla tässä. Että se on kaikkien muisteloissa se jälkeenpäin. Meinaatko se sitä, että pidetään järven nimi vähän niin kuin peitossa? Ettei? No sillä tavalla, että kalansaaliin mukaan, että minkä järven voi sanoa ja muistaa oikein. Moottori saadaan mukana, kun lähdetään pilkille. Aivan. Pian näet minkä tähän. Rautohan on utelias kala ja moottorikarilla kun kairataan reikä, niin kannattaa heti panna pilkkiä veteen sen jälkeen. Se tulee katsomaan siihen, sillä vesi liikkuu. Ja tämmöistä värikästä pilkkiä siihen vähän toukkaa tuonne koukkuihin ja ei muuta kuin yrittämään. Ihan pohjaa ja 2 pyöräytystä pohjasta ylös siimaan, niin se on siinä. Rautuja kun pyydetään, niin vettä ei ole jään alla kuin 20 senttiä. Se ei tarvitse kuvaa sitä ollenkaan, että ollaan liian matalalla, että rautu ottaa parhaiten. No täälläpä nappas. Täällä on kala. No niin. Siinähän tuli. Se tuli sieltä matalasta. No niin. Ei tässä kauan tarvinnut istua, että kyllä nämä kaverit tietää, että mistä kohtaa se tulee. Tää onkin sitten meikäläisen ensimmäinen tällainen tämän tyylinen kala. Oi kuinka hieno.
rautu on sellainen aika tirsmu. Se syö hyvin harvoin, eli se on ensiksi se on laumakala, eli ne uivo parvissa. Ja sitten se parvi, niin se kiertää sanotaan, että määrättyä reittiä yleensä. Ja aina kun siihen pitäisi tehdä sellainen tähtijuttu, eli jossa sitä rupeisi pilkkimään, että sä pystyisit niin kuin menemään aina sen rautuparven perässä tai pikkusen edellä. Sun pitäisi olla aina, muuten sun pitää pitkiä aikoja odotella niitä syöntejä. No niin, kalaa tulee! Oho! Taas saatiin pallit pois parasta. Ja vettä on suunnilleen 5 senttiä jään alla. Eikö ole sen enempää siinä? No ei tässä ole sen enempää. Rautu on viisas kala, sitä ei jalliteta kyllä niin kuin pienillä konsteilla. Eli se ei niin kuin, monta kertaa niin kuin sanotaan, että kun lohi esimerkiksi tämä tenonlohi niin ei syö, kun se tulee tänne vesistöön, niin tämä rautu tuntuu joskus samanlaiselta, että ei se syö kuin se harvoina hetkinä vaan. Kato! Tällaisia. Punamahonen. Niin. Nyt jos oltaisiin oltu veneessä, niin se olisi kyllä lähtenyt. Se on ehkä kauneimman värinen kala, mitä mä oon nähnyt luonnossa. On se kyllä, se on kaunis kala. On. Ja vielä hyvän makunenkin. Noin. Sieltä pääsee, kato nyt vedet tulee ulos, siitä tulee hyvä liha. Kato! Älä päästä. Oi että mun olko. Nyt on. Hienoa. Älä pois siihen avannon päällä, mulla on kylmä rinki, kun kuule käy perseen ympäri. Katopas tätä. Ahaa. Eikö hieno kala? On se kiva juttu. On. Tuossa on se puukko sulle, ettei sun tarvitse ottaa niinku edelliseltä päällä. Kyllä. On hieno juttu. Meidän meni hyvin tämä. No kyllä. Nyt me voidaankin pian vaihtaa toiselle järvelle, ettei kaikkia ongita täällä. Näin on. Vai mitä? Jokaisella on niinku tavallaan oma tyylinsä siihen systeemiin, eli ei ole kahta samanlaista onkimiestä kyllä. Ja se on niin, että toiset on saantimiehiä ja toiset on vaan niitä pyyntimiehiä. Vai niin. Niin paljon on tästä kuullut, mutta kyllä tää ylitti kaiken sen, mitä kaverit osas kertoo. Et kyllä kannatti Etelävetelällä lähteä tänne asti. Upeat maisemat ja maailman kauneimmat kalat. On se hieno juttu, että me saatiin niitä, ettei tää jäänyt vaan niinku jutuiksi. Se on aina mukava asia, että pystyy niinku tekemään tällaisia retkiä. Ja nyt sattui vielä, että meillä oli tosi kaunis päivä ja kaikki muu onnistui niinku tähän, että nyt me varmaan saamme lähteä paistelemaan rautuja. Joo, jätetään tännekin jotain, ettei kaikki vielä. Niin, ei.